Eli hissan taas vaan kaikille ja tervetuloa taas uuden videon pariin. Kyseessä olisi siis jälleenkin päivitys video S-tosta, ja tässä päivityksessä tuli aika paljon kaikkea ja joo. Ei mennä siihen sen enempää, tai mä nyt selitettäis alussa, vaan niin mennään katsomaan sitä itse asiaa, joten joo. Tänne Morlandin, tänne näin, on tullut tällainen tehtävä, jonka avulla sitten pääsee siihen päivityksessä tulleeseen asiaan niin kuin kiinni jo just silleen. Joo, ja tämän tehtävän tekemiseen pitää olla Star Rider, ja sit piti olla tehnyt joku tehtävä, mutta mä en nyt enää muista mikä se oli, mutta joku tehtävä pitää olla tehnyt. Mut joo. Etsitkö paikkaa, missä villinlainen henki elää yhä? Hyppää siinä tapauksessa kyytiin, niin vien sinut tähtiloisten hevostilalle. Vähän kuin siisti, jos me saatais tähän peliin jossain vaiheessa tollaset niinku, tiedätkö, tai niinku tollaset valjasjutut, että meidän heppoa voisi vetää niinku kärryissä, olisi mun mielestä tosi siistiä. Onko toi se uusi sellainen American Quarter-heppa? Siis toi on sellainen uusi heppa. Siis noi tulee vasta 2. päivää, mä en mitenkään niinku jaksaisi odottaa niin pitkään, että ne tulee, koska ne näytti siitä trailerin perusteella tosi siistiltä. Joten niinku, ja kaikki ne uudet varusteet ja niinku blow. Mä vaan haluun, että noi tulis jo. No ihan superhienot noi ihmevaljat, niistä vaan puuttuu kyllä se osa, mikä niinku on kiinni tossa kärryys, mut niinku joo. Tää on niinku Firkrovessa. Mitä tässä alueella on ennen ollut? Onko sitä alueessa ollut olemassa aikaisemmin? Kai tää on vaihin pihalle, miss... Aa, tää on tossa vähän Mistfallin... Okei. Okay. No täälläpä on väkeä. Tai siis... Joo. Sit on pitkä aika, kun mä oon nähnyt näin paljon tyyppejä samassa paikassa. Mut... Oh my god. Menkää pois edestä, mä haluun kattoo tätä. Siis kattokaa tota riimua. Mä en tiedä, onko se hyvä juttu, että mä oon niinku innoissani tästä, että se on niinku nyt vasta päässyt tähän tason yksityiskohtiin niinku niitten varusteis, mut niinku... Kattokaa noita kaikkia pieniä niinku detaljeja. Ja sitten noi suojat. Nämä suojat. Nämä suojat. Haluan ne tähän peliin jo. Oh, toivottavasti noista tulee eri värejä. Ja sit toi satulakin on ihan tosi siistiä, ja toi satulahuopaa niinku... Ja siis tää hevonen. Oh my god. Mä haluun jo, että nää kaikki asiat tulee tähän peliin, mut joo, mennään eteenpäin. Perillä ollaan. Toivottavasti matka ei ollut liian täyssyinen. Heippa, onpa mukavaa, että pääsit poikkeamaan. Minä olen Jouko, ja tämä kaunotar on Pearl Heart. Lämpimästi tervetuloa tähtiloisten hevostilalle. Kuulostaa tutulta. Miksi kaikilla noilla on jo noi hepat? S-sota on tosi ilkeetä, että sä et julkaise tota heppaa, vaan sä annat meidän vaan niinku kuolata sitä tässä pelissä 2 viikkoa. Niin varmasti kuulostaakin. Tämä paikka on nimetty Lisa Petersonin tähtiloisten hevosen mukaan. Hänen isänsä perusti tämän hevostilan, jotta Jorvikin saataisiin vähän lännen karjapaimen tunnelmaa. Mä oon pahoillani, mä en osaa puhua. Mikä toi sinut tänne?
Olen totta puhuen kaipaillut takaisin kotiin jo hyvän aikaa. Minulla on ikävä Amerikan Wyomingin vuoria, metsiä ja elämäntapaa. En kuitenkaan halunnut jättää Jorvikia ja kaikkia ystäviäni. Juuri tämä veti minua Jorvikissa puoleensa. Täällä on kaikkien paikkojen parhaat puolet. Herra Peterson kuuli, kun haaveilin paikasta, jossa voitaisiin järjestää kunnon lännen ratsastuskilpailuja, ja hän auttoi minua toteuttamaan haaveeni. Täällä voi kokeilla erilaisia lännen ratsastuskisoja, kuten pujotteluratsastusta, tynnyrirodeota, kierroskilpailuja ja paljon muuta. Tilaa laajennetaan jatkuvasti, joten poikkeat täällä aika ajoin katsomassa, oli tarjolla jotakin uutta. Jos onni potkaisee, saatat kuulla täällä kauniita kantrilaulujakin. Miten vaikeeta Suomi voi nyt tänään olla? Nähdään taas Rachel. Okei, eli onko tässä nyt sit mitään muuta? Eli siis sen lisäksi, että täällä on traileri, niin täällä voi ilmaiseksi mennä Morlandiin. Onpa hauskaa. Mikä tämän paikan? Niitä oli se tähtiloisteen joku hevostila, just se. Jes, jee, joo. En tiedä, onks täällä niinkun vielä mitään. Et ensi viikolla tänne kai sit tulee niinku enemmän juttuja. Kai. Että oli vissi enemmän vaan se, että tässä se on laittaa tämän paikan tänne nyt tällä viikolla. Näittekö te ton hevosen? Joo, niin SSO laittaa tämän paikan tänne nyt tällä viikolla. Ja siis... Tää varmaan tulee ne uudet Amerikan kuortarivuset. Oh my god, tulispa ne jo. Niin. Toista pystyy ostaa sen taluttamisen. Jos haluu, jos sitä ei vielä oo. Mitäköhän muuta täällä on? Täällä on jo jotain varusteita. Oh. Siis, nää on ihan supernättiit. Haluan nämä. Mut onks mulla ikinä mitään, minkä niinku kans käyttää näitä? Ihan sama. Noin. Mitä mä just tein? Mä just kulutin varmaan suuremman osan mun rahoista, mut ei se mitään. Nää varusteet tai vaatteet on ihan okei, mut musta tuntuu, että mä keksin kyllä varmaan jotain. Tää hattu on kyllä kiva, mut se maksaa ihan liikaa. Musta tuntuu, että mä keksin kyllä jotain... Näyttääks näitä vaan teidänkin mielestä vähän silleen niinku jotenkin isoilta? En tiedä, onko se vaan mä. Joo, en mä noitakaan haluu. Siis katsotaanpa nyt, miltä nää näyttää. Oh my god. Oh my god. Mun silmät itkee, koska... Oh my god. Siis... Noin ihan liian nätit varusteet. Oh. Mut siis joo, mä varmaan keksin näihin ite jotain muita vaatteita kuin noin, mitä tuolla kaupassa on, koska musta on vähän tylsää, jos mä ostan vaan SSOn tekemään kokonaan valmiin setin tuolta kaupasta, mutta siis mä en nyt vaan silleen tiennyt, että mitä muutakaan mä tunkisin näiden varusteiden kanssa, kun vaan nämä varusteet, vaikka noi suitset kyllä varmaan menis niinku jonkun muunkin jutun kanssa, mutta niinku, oh my god. Ah.
Siis mä en malta ottaa sitä, kun ensi viikolla, tai mä tiedän milloin ne tulee, ehkä ensi viikolla tai sitten vasta silloin, kun ne tulee ne quarter-hevoset, mutta tulee ne uudet suitsetkin. Ne sellaiset, mitkä on Starshinella. Ja niinku, mä pystyn niinku tähän oottamiseen, mutta okei, kyllä mä pystyn. Mä oon tosi kärsivällinen. Täällä on kanoi. Ja mä en tiedä, onks tää sit niinku kukko vai? Sillä on aika iso toi niinku... Onks toi pyrstö vai mikä toi on? Ei kanoilla... Onks linnuilla pyrstö? Mä oon nyt ihan pihalla. Joo, no siis kuitenkin. Ei häiritä häntä. Mut siis joo, siellä on joo. Okei, mitä täällä on? Oh. Siis täällä on tällaisia niinku legit karsinoita. Näissä ei kyllä ole pehmustettu, mutta ei se mitä mä haluan ulos täältä. Kiitos. Ne on varmaan niinku noille ropeattajille hyvin siistiä. Sitten täällä on niinku tollanen aitauskin. Wow. Joo. Ja lisää aitauksia. Siis joo, tää on varmaan niinku ropettajien paratiisi suunnilleen tai jotain. Ja näistä sais kyllä niinku kaikkeen sellaiseen sen leffakuvaamiseenkin tosi nättiä niinku sellaista, tiedättekö te, taustaa, mut joo. No thank you. Niin ja sit tällä viikolla muuten saa ilmaiseksi stable carea. Oliko se nyt viikoksi? Tää menee niinku pois vaan täältä. Siis tää on isompi paikka, mitä mä oletin, että tää ois. Tänne tulee joku tällainenkin. Siis tää näyttää ihan jotain mini-ydrikseltä. Onks ydris ton kokonen? Onks tää ydris vai onks tää joku eri? Tää näyttää mini-ydrikseltä, mutta ehkä ydris on sit ton kokonen. Siis vitsi, mun hahmo on ihan pikkunen. Joo. Kiva homma. Mut siis mä en nyt tiedä, onks tää ydris vai onks tää joku ihan toinen henkilö. Ainakin se näyttää ihan samalta kuin Ydris, sillä on eriväriset silmätkin ja kaikkea. Siis... Antakaa mun nyt mennä sen naamaan, siis ei. Mut niinku... Mä haluun vähän lähemmäs, mut en niinku... Liian lähelle. Ehkä tässä on hyvä. Mut siis... Miks meidän hahmon naama ei oo niinku noin nätti? Mua silleen kiinnostaa. Meidän hahmon naama näyttää tältä. Ja sit tuolla Ydriksellä on tollanen niinku oikeesti kiva naama. Meidän naama on tällä tasolla, mut no kai se on helpompi tehdä NPC-hahmoista niinku tollasia hienoja. Luulisin. Okei, ollaanko me nyt käyty? Siis mä en tiedä, onks mä vaan nukkunut liian vähän vai niinku Laura. Että näeks mä niinku oikeesti, että täällä tapahtuu jotain tosi outoja juttuja. Miksi Lauralki on toi koira? Mun on pakko kysyä siltä. Mäkin haluun ton koiran. Mitä? Tää on söpöä. Mitä ihmettä? Miksi mulla ei oo sitä? Mä menen käymään tuolla Lauran luona, kun monet itkettää. Mikä tuo Lauran satulaki on? Se on niinku kultainen. On paljon kysymyksiä. Joo, mä kysyin ne. Hetki pieni. No niin, eli mä suoritin vähän sellaista niinku tutkimusta ja kävi ilmi, että siis se koira, mikä Lauralla on, niin se on niistä sellaisista vuohi jostain niistä, kun oli jouluna niitä vuohia, niin niitä kun keräs, niin siitä niinku sai
Oh my god, tää on ihana tää Trogener. Mä oon ihan liikaa hevosia oikeesti. Voitteko auttaa mua? Mut niin siis se vuohi. Se koira oli niissä ja vissiin Lauran satulakin oli niistä vuohista. Mutta minähän en niitä tehnyt, koska olin erittäin laiska, niin minulla ei nyt sitten ole mitään sellaista, mutta eipä se mitään. Mut niin, se mitä mä en vielä maininnut tästä paikasta on siis se, että tänne voi siis saada kotitallinsa, jos haluaa. Ja Laura vissiin ostikin kotitallinsa tänne, koska Laura sanoi, että se tykkäsi tosi paljon tästä paikasta. Onhan tää tosi tosi nätti, kylläkin. Mutta tota, niin, tohon saa siis kotitallin maksaa 25 starcoinsia. Saada kotitalli tohon. Noi Lauran heppä näyttää niin isolta, kun vertaa tähän mun pikkuponiin, mutta tota, joo. Tässä on ruuti, johon törmäsin myöskin sattumalla täällä tätä videota tehdessä. Ja ruuti halusi sanoa hei kaikille teille. Mutta joo, sinne meni ruuti. Heippa ruuti, kiva kun olit läsnä tässä videolla. Nähdään taas pian. Mä en tiedä mikä mua tänään vaivaa, tai siis niin, en tiedä eroako tämä muista päivistä mitenkään, mutta niin, kuitenkin. Mä en niinku tiedä, onks tää mies vai nais NPC, mutta sillä on hauskat hiukset. Mutta joo, ei ollut muuta. Nähdään, tai siis jatketaan tätä videota jälleenkin. Niin, no tarkistin tässä juuri, että on jotain päivittäisissä niin kuin korjauksia tullut siis johonkin päivittäisten tehtävien johonkin juttuun. Mä en nyt lukenut sitä hirveän tarkasti sitä kohtaa, mutta sen lisäksi tänne valokuvajuttuun on kai tullut lisää jo niin kuin näitä tällaisia juttuja, mitä tähän voi niin kuin pistää. Eli on tullut niin kuin noin 4 merkkiä, mitä voi niin kuin tunkea omiin kuvinsa, jos haluaa pistää. Mutta joo, mä varmaan nyt teen outron tässä Lauran kanssa kahdestaan. Tai siis Laura seisoo vaan tossa. Mutta niin, tää video alkaisi sit varmaan aika lailla olla tällä kertaa tässä. Kiitos tosi paljon, kun sä katsoit tän videon. Ja kerro ihmeessä, että mitä mieltä sä olit tästä päivityksestä. Ootat sä innolla ensi viikkoa ja sitä seuraavaa viikkoa, kun tulee ne uudet hevoset ja kaikkea. Ja joo. Yes. Ei mulla kai sitten muuta ollut tällä kertaa. Me nähdään ensi videossa. Siihen saakka se olisi. Moikka! Kiva, kun tulit siihen ruudulle.